Kyllähän tämä on suuri projekti, eli täällä remontoidaan kaikkia niitä hallinnon tiloja sekä sitten tuo kellariravintola. No onhan tämä aika mittava, eli tietysti rakennusurakkana kestää reilun vuoden ja kun lähdetään tämmöistä vanhaa purkamaan ja sitten rakentamaan uudelleen, niin kyllä siihen saa varata aikaa ja on se iso projekti. Tässä on monta mielenkiintoista asiaa. Ensiksikin se, että tämän talon historia alkaa elää uudella lailla. Eli olemme tutustuneet ja nähneet, että kuinka tätä taloa on rakennettu. Ja löydetään siitä uusia piirteitä, mitä halutaan myöskin kertoa asiakkaille. Ja toinen on sitten se, että palautamme tätä rakennusta siihen alkuperäiseen asuun. Eli kun kaupungin hallinto on täällä ollut, niin tännehän on tehty monia lisähuoneita ja pieniä työkopperoita ja muita. Ja nyt ollaan menemässä siihen 1914 asuun. Vanhaa aina kun saneerataan, niin sieltähän löytyy mielenkiintoisia asioita sitten pintojen alta esimerkiksi kun niitä puretaan. Eli välikattoja kun on purettu, niin sieltä löytyy käsin maalattuja koristemaalauksia ja toki sitten seinienkin alta löytyy monenlaista. Muun muassa sieltä löytyy historiaa ja kädenjälkiä, merkkiä sitä, mitä on tehty aikaisemmin. Eli sinne on sitten rakentajatkin jättäneet päivämääriä ja omia viestiänsä, niin niitä on mielenkiintoista katsoa, että mitä täällä on vuosien varrella tapahtunut. Suunnittelu on vaatinut paljon aikaa. Kun tämä on vanha, arvokas, historiallinen rakennus, josta osa rakennuksesta on sitten suojeltua, niin muistaa myöskin huomioida nämä suojelun tietyt näkökulmat ja sitten, että kuinka tämä talo saadaan nykymuseolle toimivaksi. Se on vaatinut hyvin paljon ajatuksia ja kokouksia ja todellakin suunnittelua. Ja sitten myöskin, kun tätä on alettu remontoida, peruskorjata, niin on tämä toteutus. Miten me saadaan kaikki nämä AV-välineet, sähköjohdot, äänet, valot, kaikki toimimaan täällä. Se vaatii myöskin paljon suunnittelua ja keskusteluja. No aikataulutus on tietysti aina tärkeää ja tavoitteena, että siinä aikataulussa pysytään, mutta kun tehdään tämmöistä vanhaa, niin ei voi aina tietää, että mitä sieltä tulee vastaan. Eli joutuu olemaan joustava, ketterä ja miettimään sitten niitä ratkaisuja siellä matkan varrella, että asiat etenee suunnitellusti. Tämän rakentamisen myötä on tullut paljon uusia asioita esiin siitä rakentamisesta ja olemme kokeneet ne hyvin mielenkiintoisina ja niitä halutaan säilyttää, avata ja kertoa asiakkaille, että miten täällä on rakennettu. Tämä on kyllä tullut tämä päätös ihan meidän näyttelytiimin taholta ja arkkitehdin taholta, että näitä halutaan säilyttää. Kaikkia ei haluta peittää, mitä aiempien vuosien remonteissa on täällä hyvin paljon tehty, mutta halutaan säilyttää ja avata ja kertoa, minkälainen talo tämä on ollut alun perin. Eli nehän jätetään sinne näkyviin, entisöidään, sieltä joudutaan niitä korjaamaan ja sitten käsityönä tekemään niitä uudestaan. Eli ihan samanlaisena ne sinne tulee jatkossakin, että niitä ei tulla muuttamaan. Se on niin kuin tärkeä osa sitä historiaa. Mulla on 2. Se on se kellarin sokkeli ja sitten toinen on tämä tietty oviaukko. Minusta se on aivan upea. Siinä näkyy sitä alkuperäistä rakentamista ja suunnittelua, mitä siihen 1910-luvulla on tehty. Ehkä mielenkiintoisin on minusta tuo alakerta ja siellä näkyy juurikin se aikaisempi perustuksien tekeminen, rakentaminen ja valtavat kiven lohkareet, jotka on tuotu sinne ja voin kuvitella, että ne on ihan käsityönä sinne kannettu ja saatu tehtyä silloin aikanaan hyvät perusteet, jotka kantavat tänäkin päivänä tätä taloa. Täällä on ollut useita toimijoita. Suurimmat pankkiholvit on aikana olleet Suomen Pankilla. Heillä on ollut 2 aika suurtakin pankkiholvia ja sitten kaupungilla on ollut pienempi pankkiholvi. Eli täällä on ollut näitä toimijoita ja toimijat on tarvinneet sitten rahan säilytyspaikkoja. Uskoisin, että on ollut silloin 1914 lähtien. Vaikka tosin eräs kaupunginjohtaja on näytellyt tyhjiä taskuja ja sanonut, että Joensuun kaupungilla ei ole yhtään rahaa, taskut on tyhjänä. Kyllä se historia tulee siellä vastaan, eli ihan siitä kun on tätä alkuaan rakennettu, niin näkee sen, että minkälaisia rakennusmateriaaleja on siihen aikaan ollut käytössä.
Ja on varmaan käytetty kaikki, mitä on saatu siinä vaiheessa. Eli siellä on kiveä muun muassa rakenteissa, ei ole raudoituksia pystytty käyttämään. Tiilit ovat myös vähän erilaisia kuin tänä päivänä ja lautaa on käytetty sitten rakenteessa, että on saatu tehtyä valua. Että tekniikka on muuttunut ajan varrella. No ehkä ne kertoo sitä tekemisen tarinaa sieltä. Eli rakentajat ovat jättäneet sinne oman kädenjälkensä. Minä päivänä on ollut tekemässä sitä remonttia, saneerausta aikanaan siellä. Ehkä se on se suurin viesti sieltä. Ja toki sitten joitakin asioita on ihan varmaan niin kuin rakennuksellisesti sinne laitettu. Eli dokumentaatio on muuttunut matkan varrella. Ennen on piirretty seinään ja nyt yritetään dokumentoida sitten vähän toisella tavalla ja jättää myös enemmän sitä jälkeä tuleville rakentajille. No kyllä tuolla joitakin jälkiä näkyy olevan, että sitten voi tulevat sukupolvet katsoa, että kuka on rakentanut ja kuka on kantanut tiiliä tällä rakennustyömaalla tänä vuonna.